Oikein paljon tervetuloa uuden Leeds United Career Mode-videon pariin. Tänään on spesiaalijakso, nimittäin tänään on 10. jakso. Täällä me ollaan heinäkuun 3. päivässä. Ja se on se spesiaali merkitys tällä jaksolla, koska tää on 10. jakso. Niin tänään me aiotaan vetää koko toi siirtomarkkinat kerralla poikki. Eli me että me ei jaeta näin, niin kuin normaalisti mä oon jakanut nää ainakin 2 jaksoon, mutta ei. Tänään me vedetään koko pätkä putkeen. Ja olen kyllä ehdottomasti innoissani. Siirtomarkkinat on ehdottomasti mun lempijuttu näissä career modeissa, ja mä toivon myöskin, että te tykkäätte näistä. Meillä on paljon pelaajia, joista olemme valmiita luopumaan. Atletico Madrid maksanut Rodrigon ulosostohinnan 61 miljoonaa. Rodrigo ei ole enää tyytyväinen meidän joukkueessa. Mitä? Alioskista transfertarjous ja Philipsistä transfertarjous. No Philipsin transfertarjous nyt ainakin. Nyt mä menin ihan shokkiin tuosta Rodrigon tarjouksesta. Okei. Herranen aika sentään. Nyt onko mitään, mitä mä voin tilanteen pelastaa? Rodrigo on ollut meille äärimmäisen tärkeä pelaaja. Siis elintärkeä kerta kaikkiaan. Yksi tärkeimmistä. Rodrigo. Käydään keskusteluja nyt Rodrigon kanssa. Rodrigo pisti viestiä, että ei halua enää olla tässä seurassa, vaikka se on tyyliin yksi parhaista pelaajista. Mut kyllä mä sen pään saan käännettyä näillä puheilla, eikö niin? Onks 3 vuotta paha? 2 vuotta. Okei. 2 vuotta sopii. Ei ulostushintaa, ei missään myös. En mä halua 60 miljoonalla. 150 tonnia olisi Rodrigon palkka. Mites se? Olisiko se ihan jees? Okei, se sopii. Okei, nyt me saatiin hoidettu toi. Eli nyt Rodrigon ulostushinta ei ole se hinta, millä Rodrigo lähtee. Viestiä tullut taas. Okei. Nyt Rodrigo on tavallaan niin kuin taas mielissään. Mä en tiedä, mitä tää Rodrigokin nyt. Meillä on tosiaan transferbudjettia huikeat 109 miljoonaa ihan puhtaasti sen takia, että me ollaan sen verta hyvin pelattu ja näin ollen saatu sitä kasvatettua. Eli käydään nyt tää Alioskin tarjous. Alioskista me ollaan ehdottomasti valmiita luopumaan, koska meillä on siellä Angelino vasempana pakkina, joten Alioski on sellainen pelaaja, että siitä me voidaan luopua. Mites, oisko tosta 100 tonnia lisää, oisko paha? Ja myöskään se, että Alioski ei ole mikään maailman nuorin, se on jo 30V. Philipsistä mä en nyt tee tolle tarjoukselle vielä sen enempää. Philips on ollut meille kyllä todella hyvä pelaaja, joten siinä mielessä ei tarvi sen kanssa kiirehtiä. Joo. Philipsistä transfertarjous jälleen. Everton olisi valmiita antaa meille James Rodriguezin plus 1,1 miljoonaa. James on siis 30V. Ei todellakaan. Tämä ei ole hyvä tarjous. Vaikka James olisikin siisti pelaaja. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Jamesilla on ratingissa vähemmän kuin Philipsillä. Tossa on meillä on nyt sit ihan reservijoukkue tällä hetkellä kehissä, koska en mä missään nimessä halua laittaa parhaita pelaajia näihin, mitä nämä on, pre-season matseihin, koska miksi mä laittaisin? Näitä on varmastikin yhteensä 4 näitä otteluita. Sieltä Cooperista, Liam Cooper. Cooper on siis toppari. Mä en Cooperia varmaan vielä myis, koska meillä on puolustusongelmia ihan puhtaasti sen takia, että meillä ei ole tarpeeksi puolustajia. Joten puolustajia me siis tarvitaan. Mä haluaisin yhtä pelaajaa ainakin yrittää mahdollisesti saada.
Aivan niin, se taitaakin löytyä multa tuolta näistä pelaajista, joita mä olen hakenut. Eli Todibo olisi mun mielestä sellainen. Todibo on 22V. Araujoahan mä harkitsin tossa yhdessä vaiheessa, mut koitetaas tota nyt. Saaks näitten... Ei mä saa näitten arvoja mitenkään. No ehkä me yritetään vaan Todiboa ostaa nyt tästä. Todibo olisi, mitä Todibo on 20... Oliko se 22? Niin siinä olisi lupaava toppari. Jos me tarjotaan 15 mil, se on varmaan liian vähän. Joo. Okei, nyt me tiedetään, että 15 miljoonaa on aivan liian vähän Todiposta. Joten tota, se on se, hetkonen, mikä Kamara? Voisin, joku pisti viestiä, että osta Glenn Kamara. Mä voisin nyt, niin se on jo 26V tässä ja rating. No voin mä sitä niinku skoutata. Mut en mä usko, että se olisi kauhean järkevää välttämättä nyt hankkia, koska täytyy kuitenkin huomioida, että Kamara ei ole mikään nuori lupaus enää tässä karjerissa, kun tää on jo mun kolmas kausi. Me ollaan jo heinäkuuta 2022, eli siinä mielessä. Kamavingasta Kamavingasta Roomalta. Mitä ne oikein ajattelee tolla tarjouksella? Nyt oli kyllä heikko tarjous. Siis isolla H:lla heikko tarjous. Kamavinga ei todellakaan tollasilla summilla lähde. Se on niinku selvä juttu se. Quicksimillä vaan topparia me tarvitaan. Me ollaan hävitty nää kaikki matsit, mutta toisaalta se on ihan loogista, koska niinku sanottu, meillä on ollut siellä täysin reservimiehistä tällä hetkellä kehissä. Officeen tullut taas viestiä. Tää heinäkuu menee hirveän hitaasti, kun tässä on näitä pirun harjoitusotteluita. Ne on mun mielestä, ne on niin tylsiä. Ne on niin tylsiä. Käydään tosta treeneissä. Me ollaan heinäkuun 14. päivässä. Käydään täältä tsekkaamassa viestiä. Turnausrahaa 2,5 miljoonaa. Se on ihan hyvä tota noin, niin sinänsä lisä. 2,5 miljoonalla voi saada vaikka mitä. Serranosta lainatarjous. Se on hyvä juttu, koska Serrano on ihan lupaava pelaaja, mutta mä en halua nyt tehdä Serranon kanssa sitä virhettä, tai mä en halua niinku myydä sitä. Mites toi? Okei, okay. Mä en ymmärrä, musta tuntuu, että kaikki noi managerit ja kaikki ei niinku suostu ottaa lainalle, jos ei siinä ole sitä tavallaan niin kuin option to buy. Joo. Tästä tulee mielenkiintoista vielä. Kohta me voitaisiin varmaan katsoa uudestaan sitä Todiboa. Serranosta jälleen lainatarjous. Katsotaan, josko tämä joukkue suostuisi ottaa sen ilman niin kuin sitä niin kuin osto-optiota. Vai suuttuuko sekin? Ei. Miksi, mä en ymmärrä, miksi kaikki niinku suuttuu siitä, että pistää sen, että ei. Koska mä en halua, koska mulla on joitakin loistavia pelaajia nyt lähtenyt sen takia. Ihan puhtaasti sen takia, että tota noin, niin siinä oli se osto-optio. Ja näin ollen ne on saanut halvalla multa hyviä pelaajia ostettua. Mä en halua tehdä sitä virhettä enää toistamiseen. Tai ei mitään toistamiseen, kun mä oon sen monta kertaa jo tehnyt. Mutta en halua tehdä sitä enää uudestaan. Hei! Mennään sitten tsekkailemaan Todibua. Mä en tiedä, mitä ne mahtais vaatia. Ailingilta viestiä. Okei, Ailing ja pelaajat on vähän huolissaan ilmeisesti. Varmaan sen takia, kun meille ei mennyt kauhean hyvin noi matsit. Todibo, käydäs nyt koittamassa ostaa. Mitä me tarjottais Todibosta? 25 mil. 26. Onko se liian vähän? Okei. Okay. Tarvitsis mä nyt jo liikaa? No katsotaan nyt. Mä en tiedä vieläkään mikä Todibon rating on. Mä veikkaan, että se on joku 7-7-7-8. Tärkeä olisi kuori rooli, joo se sopii. Todibo on 22V, joten siinä mielessä voisi hyvin olla
niin kuin hyvä diili. 5 vuoden diili, se sopii. Ja toppareita me todellakin tarvitaan, se on niin kuin selvää. Palkkaisi 79 tonnia. Joo, mä hyväksyn noi jutut. Ja nyt innolla jäämme odottamaan, mikä on Todibon rating. Arvatkaa tässä vaiheessa, teillä on pari sekuntia aikaa ennen kuin te sen näette. Täältä mennään se katsomaan. Pistäkää nyt viestiä, että mikä on Todibon rating. Nyt se näkyy. Se on 7-8, niin kuin mä sanoin. 22V. Mä uskaltaisin sanoa, että tää oli ihan jees diili, koska... Kyllä mä uskon. Ricky Puts noussut 8-2. Se on huikea juttu. Se on niinku loistavaa uutinen meille ehdottomasti. Sitten ei muuta kuin taas vähän päiviä eteenpäin. Ja viestiä tuloo Alioskista transfertarjous Sampdoria. Käydään ihmeessä tästäkin keskusteluja. Myös oikea laitapakki voisi olla sellainen, jota me saatettaisiin tässä nyt sitten tarvita. Alioskista 3,99, miten se? Se sopii. Se sopii. Oliko toi oli Claudio Ranieri? Eiks mahtanut olla? Oli. Eli Leicesterin kanssa voittanut Valioliigan. Eli siinä mielessä aika maaginen valmentaja. Joo, hei, me päästään kohta jo elokuulle. Mulla on mun mielestä yksi ihan hyvä diili saatu tehtyä, eli ostettiin Todibo. Me voitais vielä ehkä, siellä on Saliba, olisi yksi toppari, ketä me voitais ehkä yrittää kans hankkia. Meidän on ihan turha mistään Upamecanoista tai tällaisista tavallaan edes lähtee mitään sen isompia tarjouksia tekemään, koska siihen menisi käytännössä kaikki meidän rahat. Se oli jotenkin jännä, kuinka ekalla kaudella mulla oli 85-rated toppari, ja se tosiaan oli toi... Se oli Diego Godin, mutta Godinkin on nyt laskenut jo 7-9, joten se on sinänsä... Se on huono juttu se. Inter olisi kiinnostunut ostamaan Philipsi 42 miljoonalla. Philips selkeästi kiinnostaa, mutta Philips on sellainen pelaaja, mä en jotenkin halua siitä luopua. Joo, Todibo 22V. Sitten Salibais kans semmonen, Glenn Kamaran 73, joo, ehkä meidän ei kannata nyt lähteä siihen junaan mukaan. Mikä olisi niinku Upamecanon arvo? 67,5. No tää just, että se olisi niinku niin iso. Firpo on 83, niinku rating. Saliba. Ehkä mä Salibaakin yritän. Mitäs me uskallettaisiin Salibasta nyt aluksi tarjota? Jos tarjotaan, kun me ei senkään arvoa 17 miljoonaa. Mitäs sanois tää? Okei. Ja sit viikon päästä tullaan ehkä uudestaan ja tarjotaan joku muu summa. Koska miksei? Okei, me ollaan 30. päivässä tätä heinäkuuta ja sieltä se elokuu vaan ihan kohta kolkuttelee ovella. Ricky Putsista transfertarjous. FC Barcelona olisi kiinnostunut ostamaan Ricky Putsin 79,9 miljoonalla eurolla. Siis nämä pelaajat, joita me ostettiin halvalla, niistä on tullut hyviä. Mutta mä hylkään ton tarjouksen. Koska me ostettiin Ricky Puts nimenomaan Barsalta, joka ei peluuttanut Putsia. Mutta nyt Barsa haluaa Rikin takaisin. Mutta ei. Ricky on meidän mies. Jos me jossain vaiheessa halutaan näitä meidän pelaajia myydä, me tullaan saamaan niistä ihan älyttömästi rahaa. Mutta kun pointti ei ole siinä. Mä haluan nimenomaan rakentaa tästä Putsista, Kamavingasta, Alenjasta, näistä mun niinku tavallaan Struikista lainatarjous. Käydäs keskustelua. Struikin mä voisinkin lainata. Mä haluan nimenomaan näiden ympärille rakentaa tämmösen mahtavan Leedsin squadin. Ja tällä hetkellä tää koko homma on mennyt paremmin kuin hyvin. Uskaltaisinko näin sanoa. Hei, mä hyväksyn ton noin. Ja voi olla, että me saadaan Struik nyt sitten lainalla ja ehkä tulevaisuudessa myöskin myytyä.
Okei, ensimmäinen valioliigamatsi tulossa. Tässä on meidän squad. Siellä on Asenhot, Ricky Putsit, Kamavingat, Philipsit, Rodrigot, Fatit. Rafinha noussut jo 8-7, mutta mua huolettaa nyt yksi asia. Näiden pelaajien mielentila näyttää olevan vähän kurja tällä hetkellä. Mä en rehellisesti sanottuna tiedä, mistä se johtuu. Mä en yksinkertaisesti tiedä. Puikikin oli ihan... Niin, näin. Hävitään. Newcastlelle. Puikinkin mielentila oli ihan allapäin, ja se on huono juttu. Mä oon nyt huolissani, koska jos tavallaan me ei saada sitä mielentilaa heti kuntoon, niin voi olla, että se siitä ei niinku hyvä loppupeleissä seuraa. Rodrigosta transfer-tarjous, katsotaan toi kohta, Alioskista transfer-tarjous, player-chattiä. Okei, Rodrigolta kiitokset. Gonzales, mä haluun Gonzalesin pois mun squadista suoraan sanottuna. Mä vaan haluun sen pois. Ei muuta. Nyt on jotenkin sekaisin koko homma ton häviön jälkeen. Eka matsi. Niin, Hysai. Eli Hysai on siis oikea laitapakki, 28-vuotias oikea laitapakki. 21 miljoonaa on sen arvo. Ei kyllä niitten pitäisi parempaan pyys. Mä hyväksyn tuon Alioskin tarjouksen nyt tältä istumalta. Noin. Oho. Meinasin lähteä koko kareerista. Sitten Interia vastaan Supercupin ottelu. Nyt sitten. Okei, Struik ei lähde lainalle. Valitettavasti ainakaan tohon seuraan. Nyt sit. Philips on vähän naama. Mutrulla. Siis kaikki pelaajat on ihan niin jotenkin. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Pistän nyt kodin tonne, se on sentään iloisen näköinen. Hei pelaajat, hei please, älkää tehkö tätä mulle. Te pelasitte viime kaudellakin loistavasti, älkää nyt tehkö tätä. Mikä teillä on? Mikä on? Quicksimillä vaan. Come on, voittoa haetaan. Kai! 3-2! 3 Rafinha, Ansu Fati ja... Miks tää on näin kökkö tää systeemi? Ei tästä näe enää ylöspäin. Miks tää on näin kökkö? Olisiko se ollut sitten Rodrigo yks maalintekijä? Hei! Kauden eka pokaali! Loistavaa! Tuleeko sieltä jotain... En mä tiedä, tuleeko tosta mitään rahaa. Mä en tiedä, tuleeko siitä rahaa. Toivottavasti tulis. Okei, Shackletonista lainat turnausrahaa 5 miljoonaa. Hei, se on ihan hyvä. Struik lainattu, okei. Ja Shackletonista lainatarjous. Mä hyväksyn ehdottomasti. Shackletonin olen valmis lähettämään lainalle. Ja sieltä on tulossa seuraava valioliigamatsi. Ja jälleen Alioskista transfer-tarjous 4 miljoonalla. Hyväksyn sen. Ja mä käyn nyt sitten Salipasta jälleen tarjouskeskusteluja. Katsotaan. Mitäs me nyt uskallettaisiin tarjota? 24 miljoonaa. Sekin voi olla liian vähän vielä. Joo. Mä en tiedä mitä, koska mä en uskalla heittää mitään 50 miljoonaa, koska sit se ei kuitenkaan osuisi nappiin. Fati pääsee nyt vaihtoon Hebert tilalle. Philips pääsee nyt Ricky Putsin. Okei, nyt pelaajat alkaa olla. Philipsillä on toki jostain syystä vähän kiukkunen. En tiedä miksi. Koh pääsee vaihtoon Todibo tilalle. Ja joo. Näin me mennään seuraavaan matsiin. Se on Brighton vastassa. Ja nyt kotiottelu. Nyt se voitto täytyy ottaa. Ei ole niinku muuta vaihtoehtoa. Come on, Leeds, anna tulla. Ja 2-1, Kamavinga ja Rafinha. Ei ollut mitään maailman vakuuttavinta menoa tällä hetkellä tää Leeds, niinku tää kolmas kausi. Mutta meillä on edelleen aikaa kääntää asiat täysin päälaelleen. Kohilta viestiä. Okei, Koh on vähän niinku huolissaan. Ja Eiling tulee mulle suoraan juttelemaan näistä asioista. Eiling on ollut kyllä hyvä kapteeni, mutta varmasti uusi oikea laitapakkimme
ennemmin tai myöhemmin tarvitaan. Union Berliniltä Alex toi Alioskista tarjousta. Ja tota, kohta, käydään kohta taas siitä Salipasta heittämässä uutta tarjousta. Se olisi jo kolmas tarjous. Gonzalesista transfertarjous. Come on, Gonzales, please. Please siirry. Mä olisin iloinen, jos Gonzales vaan siirtyisi, koska se on se niin. Shackleton lainattu, loistavaa. Siinä on yksi tavallaan, voisiko sanoa, murhe vähemmän. Ja okei, okay, Fenerbahcen kanssa Alioski ei saanut tai tavallaan sovittua noita juttuja. Se on tietysti ikävämpi homma. Kuinka on me ollaan tätä kuvattu kauan? Saliba. Okei, okay, toi on vielä toi vanha tuolla. Ja Manchester Unitedia vastaan tulossa seuraava matsi. Se ei välttämättä ole mitään kivaa katsottavaa. No, Gonzales haluaa niinku koko ajan peliaikaa, mutta sit se ei suostu siirtymään mihinkään seuraan, missä se voi saada sitä peliaikaa. Tää on just tätä. Tarvitaanko me jotain hyökkäyspäähän? Mä en tiedä. Serranosta lainatarjousta. Ja tääkin kans, kun kaikki heittää Serranosta lainatarjousta, mutta kukaan ei suostu tavallaan. Jos me nyt pistetään vaikka ilman tota osto-optiota, niin kukaan ei suostu. Höm, transfer hubissa Saliba. Nyt me saadaan taas koittaa. Mitäs me nyt tarjottais Salibasta? Mikä Saliban rating on? Mä en tiedä sitä. 33 miljoonaa. Mitäs nyt sanois? Okei, okay. Alenia. Ja 25 miljoonaa. Alenia pois. Ja 37. 42,6. Pistetään toi nyt kymppiin. 41,6. Mitä siihen sanois? Okei. Ja tosiaan nyt käydään keskustelua, että jos me ollaan niinku muissa siirtomarkkinoissa keskitytty enemmänkin siihen hyökkäyspään pelaajiin ja keskikenttiin, niin nyt sit taas puolestaan koitetaan saada näitä puolustajia, koska se on niinku se juttu, mikä tässä nyt olisi tärkeää. 5 vuoden pahvi, me ei tiedetä yhtään ton Saliban noita palkkajuttuja, tai paljon se vaatisi palkkaa, 62 tonnia, hei mä hyväksyn noi jutut. Ja nyt taas, pistäkää arvauksia tonne mun, tai tämän videon kommentteihin, että mikä Saliban rating oikein on. Rodrigo noussut 84, loistavaa. Saliban rating on, se on 78. Hei, loistavaa! Saliba on 7-8. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että me ollaan valmiita Cooper myymään. Se on niinku selvä juttu se. Koska me ei kaikkia pelaajia täältä nyt missään nimessä tarvitamme. Nyt meillä on niitä puolustajia. Cooper on 30-vuotias transferlistalle siitä. Hei hei! En mä tiedä mikä. Nyt oli jotenkin vähän ylivedetty ehkä. Sit Manua vastaan matsi. Sit hei. Mä päästän nyt Saliban avaukseen, päästään Kohin avaukseen tonne. Nyt päästetään Riki Puts tohon, Ansu Fati tänne ja näin. Tässä onkin sitten meidän unelma-avauskokoonpano seuraavaan matsiin. Rodrigo 84, Fati 81, Rafinha 87. Siinä on meillä kyllä huikeita pelaajia, pakko sanoa. Olen kyllä tyytyväinen näihin mun pelaajiin. Ja 1-0 voitetaan! Carles Alenian maalilla, loistavaa! Angelino otti punaisen kortin, se on hieman ikävä juttu, mutta joka tapauksessa loistavaa. Nyt niinku, joo, nyt niin pikkuhiljaa lähtee hommat rullaamaan. Nyt me ollaan saatu jo
kaksi tota lupaavaa hyvää nuorta topparia, 3 peliä 6 pistettä, eli se eka tappio, se oli niinku pettymys meille, se oli iso pettymys. Mutta nyt me ollaan saatu hommia vihdoinkin kuntoon, ja ollaan myös yksi pokaali tässä saatu. Berardista transfertarjous. Mä hyväksyn, mä en Berardia oikeastaan tarvii. Ja Alioski myyty. Okei, nyt on Alioski myyty, mikä tarkoittanee sitä, että uutta laitapakkia tarvitaan. Sieltä tulossa Crystal Palacea vastaan matsi seuraavaksi. Ja se on varmaan aika lailla viimeinen matsi tässä jaksossa. Serranosta lainatarjous Serranon perheestä. Okei, käydään nyt tässä matsissa Quicksimillä tosta. Mulla oli tosi moni pelaaja siellä tosi kiukkusena. 1-0 voitetaan Rodrigo maalilla. Tyytyväinen tohon, mutta mulla oli tosi moni pelaaja siellä nyt kyllä kiukkusena. Mua huolettaa se tosi paljon. Kerta kaikkiaan, en sitä kiistä. 4 peliä 3 voittoa 1 tappio. Berardi ei näköjään lähde, koska tuolta tullut viestiä. Se on selvä juttu se. Hebert ei voi yhteen otteluun pelata. Ja Salipalta viestiä. Ehdottomasti ei mitään hätää. Mä odotan tosi paljon asioita. Se olipa huonosti sanottu. Meslieristä transfertarjous. Meslier on hyvä kakkosmaalivahti meille, joten siitä mä en halua luopua. Hei, sieltä tulee deadline day, ja onko meillä nyt jotain pelaajia, jota me tarvitaan? Tai onko jollekin pelipaikalle jotain, mitä me nyt oikeasti tarvitaan? 10 tuntia, tosta eka tunti, mennään noin. Ja ihan kohta on jakso ohi. Ailingista transfertarjous Wolves, eli Wolverhamptonilta. En mä Ailingia ole kyllä nyt valmis myymään. Ailing on kuitenkin niin tavallaan tommonen luottomies meille ollut, että huhhuh. Ja Officeen 2 viestiä. Sieltä Cooperista lainatarjous ja Kohista transfertarjous. Kohia mä en halua myydä. Koh on kuitenkin, se on silleen kohtuu lupaava. Ja Cooperista, en mä Cooperiakaan halua niinku, niin. No ehkä mä hyväksyn ton, koska sit meillä voi olla jo liikaa toppareita, jos ei Cooper meiltä lähde. Mitäs meillä on transferbudjettia? Meillä on sitä 51 miljoonaa, eli me kyllä saatais joku pelaaja. Onks täällä nyt jotain, mitä me tarvittais? Toppareita nyt on. Oikea laitapakki tietysti saattais olla sellainen pelipaikka, että sille siinä voisi olla tavallaan jollekin uudelle pelaajalle käyttöä. Ketä me sinne oikein sit mahdettais hakea? Oikea laitapakki, joku nuori. Serginho Dest. Oisko se? Me ollaan kyllä hirveesti näitä parsaan yhdistettyjä pelaajia kyllä hankittu. Okei, tässä meillä olis Dest. Uskallanko mä lähteä tarjoamaan? Mä en tiedä, kun jos mä nyt mokaan, niin mitä me tarjottais? 28. Mitä ne sanois siihen? Okei, 49,2. Nyt me ei täysin suututettu ainakaan. 33. Mitä sanois siihen? Okei, ne ei ole valmiita pudottaan. Tohonkin meille siis olisi rahaa. 38,2. Mitäs sanois siihen? Okei, 40,9. Mulle sopii. Siinä olisi meille uusi oikea laitapakki. Ja sit mahdollisesti talven siirtomarkkinoilla taas sitä hyökkäyspäätä. Hei, tää menee nyt kyllä loistavasti. Squadin rooli tärkeä, mä hyväksyn ton. Kohta me saadaan tietää. Jos me tää Dest nyt saadaan, niin pistäkää taas kommenttia, että mikä on Destin rating. Sitten, ulosostohinta. En mä halua ulosostohintaa missään nimessä, koska mä en halua, että tolla rahalla ketään sitä saa. Sitten palkka. 80 tonnia, onko se paha?
se on ihan hyvä näköjään. Joo, ja nyt katsotaan Destin rating. Eli täältä. Tää on ollut spesiaalijakso. Tässä ollaan Fati noussut 82, loistavaa. Serginio Dest on 79. Okei, se on 21V. Todella lupaava, ja sitten saadaan varmasti vielä todella paljon hyötyä irti, voisiko näin sanoa. Sitten siirtomarkkinat vedetään loppuun, 8 tuntia jäljellä, ja sitten sen jälkeen video loppuu. Me ollaan nyt melkein koko transferbudjetti käytetty, ja käytännössä kaikki rahat on mennyt meidän puolustuslinjaan, eli 2 topparia, Saliba ja Todibo, nyt oikea laitapakki Serginio Dest, ja olen kyllä tyytyväinen näihin ostoksiin, koska toppareita ja laitapakki me todellakin tarvittiin, joten tavallaan mentiin Philipsistä, Cooper lainattu, Philipsistä transfertarjous. Mä en nyt oo kyllä Philipsia valmis myymään. Philips on 26V, joten sit kun se on 27-28, sit varmasti olisi oikea hetki tavallaan päästää poika lähtemään pesästään. Kamavingasta transfertarjous. Ei missään nimessä. Kamavingasta, Puikista, Alenjasta. Tai sanotaanko, että Kamavingasta ja Puikista mä en haluaisi luopua mistään hinnasta. Ne on niin tärkeitä pelaajia. Viimeinen tunti ja tämän jälkeen, jos haluatte lisää Leeds-karjeria, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, ja se on siinä. Toivottavasti piditte tästä spesiaalijaksosta, nähdään taas uuden videon parissa. Nyt se on mun puolesta, moi!